Kouvolan, Pieksämäen, Haapamäen, Jyväskylän, Tampereen, Mikkelin, kautta Helsinki, Harjavalta, Karkku, Kokemäki, Vammala, Loimaa, Humppila, Lievestuore, Hankasalmi, Jyväskylä, Suonenjoki, Valimo, Pitäjänmäki, Mäkkylä. Riihimäelle, Helsinkiin, Joensuuhun, Ouluun, Kouvolaan, Kontiomäelle, Pietariin, Nurmekseen, Imatralle, Moskovaan, Iisalmeen, Kotkaan, Kotkan satamaan, Pieksämäelle, Tampereelle, Jämsään, Turkuun, Turun satamaan, Seinäjoelle, Vaasaan, Kuopioon, Varkauteen, Haapamäelle, Kemijärvelle, Kolariin, Rovaniemelle, Kokkolaan, Jyväskylään, Kajaaniin, Ylivieskaan, Poriin, Hämeenlinnaan, Lahteen, Mikkeliin, Hankoon, Savonlinnaan, Hyvinkäälle, A-juna Leppävaaraan, Tikkurilaan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,